moikka vaan kaikille ja tervetuloa mukaan taas availemaan pakettia. Mutta mistä paketista on kyse? No tietysti vuoden 2017 uutuudesta, Hauskaa rannalla. Tämä setti on vähän samanlainen kuin se aiemmin ilmestynyt Hauskaa puistossa. Tästäkin setistä nimittäin löytyy vähän eri-ikäisiä hahmoja. Ja tosiaan paketti on tarkoitettu 5-12-vuotiaille. Eiköhän lähdetä heti avauspuuhiin. Ja tässä samalla kun availen tätä pakettia, niin kerronpa sellaisen, että olen jakanut tämän avaamisen eri videoille. Eli tällä videolla kasaan 4 hahmoa. No niin, sieltä tuli ensin ohjeet. Oho, täällähän on paljon tavaraa. Olipa jotenkin yllätys. No niin, mutta siinä oli sitten kaikki. Näytänpä tähän ihan alkuun nämä ohjevihkoset, eli täällä on 2 ohjevihkoa. Minä aloitan tästä ohjevihko ykkösestä. Laitetaan tuo toinen vihko vielä odottamaan. Mitäs tämä paketti sitten pitää sisällään? Tässä setissä ollaan niin maalla kuin merelläkin. Katsotaan kuitenkin kohta lähemmin noita hahmoja. Aloitetaan avaaminen. Aloitetaan homma purkamalla kaikki pussit. Kun kaikki on saatu avattu, niin näytänpä tästä ensimmäisen hahmon, eli tämä meloja. Ja tuosta vielä viereiseltä sivulta hänen veneensä. Vai onko tuo sittenkin kanootti? Sitten mennään heti seuraavaan hahmoon, eli tämä naishahmo. Hänellä on tällainen hieno surffilauta. Ja onpas siellä delfiinikin. Aloitetaan kasaaminen näistä ukkeleista. Otetaan ensin tämä kanoottimies. Tällä erää olenkin ottanut avukseni tällaisen alustan, mihin ne on helppo kiinnittää. Tältä kaverilta löytyy oikeaoppisesti tuollainen pelastusliivikin. Täytyypä sanoa, että tämä setti vie varmasti lomatunnelmaan, vaikka kotimaan sää ei olisikaan kummoinen. No niin, yksi hahmo valmis, siirrytään heti seuraavaan. Huomasinpas juuri tuossa, että näillä molemmilla hahmoillahan taitaa olla päällään tällainen sukelluspuku. Puku onkin mainio, sillä se estää kastumasta. Nyt tämä purjelautailijakin alkaa olla valmis. Näytänpä vielä molemmat. Niin, ja olihan siinä vielä mukana delfiini, eli tällainen. Tuossa etualalla näettekin heidän tarvikkeensa, eli kanootti ja melat sekä purjelauta. Olen hieman nopeuttanut tätä videota, jotta se olisi miellyttävämpi katsoa. Ja näin valmistuu mela. Ja huomasinpas muuten, että minulta puuttuu tällainen pieni musta ritilä. Laitetaan se tuohon veneen pohjaan, sitten vain ukkeli kyytiin. Seuraavaksi on vuorossa tämä purjelauta. Aluksi kuitenkin täytyy irroittaa tuo purje. Noin, seuraavaksi yhdistetään nuo tikut. Sitten ne pujotellaan tuohon purjeeseen. Ja lopuksi vielä yhdistetään lautaan. Tässä näet kuinka olen pujottanut sen. Elikkä 3 kohdasta. Ylhäältä, alhaalta ja sivusta. Seuraavaksi purje kiinnitetään tuohon lautaan. Laitetaan se tuohon isoimpaan reikään. 2 muuta reikää ovat ukkelia varten. Ja kas näin, nyt ne ovat kaikki 3 tässä valmiina. Käännänpäs vähän tätä hahmoa, niin näette sen tuolta takaantakin. Taisinkin tuossa jo mainita, että aion kasata 4 hahmoa, joten jatketaan sitten seuraavilla. Seuraavana olisi vuorossa nämä lentopalloilijat. Rakennettavana on siis nämä hahmot sekä tuo verkko. Eiköhän lähdetä heti tekemään. Noin, eli tässä on sitten kaikki osat. Aloitetaan tästä naishahmosta. Onpas mukava, kun näillä onkin monella tällainen uimapuku päällä. Nimittäin on kiva saada tällaisia rantahahmoja. Eniten tässä paketissa odotan ehkä kuitenkin niitä vähän vanhempia hahmoja. No niin, mutta tässä puhuessa tämä hahmo valmistui. Seuraavaksi jatketaan sillä miespuolisella hahmolla. Tämä on tämmönen coolin näköinen poika. Tai ainakin hänellä on tuollaiset tyylikkäät aurinkolasit. Tuosta vielä pää paikalleen ja sitten hiukset. Alkaa olla valmista. Ja tässä näet vielä molemmat hahmot valmiina. Seuraavaksi siirrytään kasaamaan verkko. Sillä eihän lentopalloa voi pelata ilman tätä. Tässähän saakin jo keskittyä, sen verran monta osaa. Tässä rakentuu tukijalat. Kiinnitetäänpä tuo verkko vielä tuohon alustaan, noin. Ja tässä on vielä lentopallo.
Ai että, mitkä rantapelit tästä saakaan. Näytänpä tähän loppuun vielä kaikki hahmot, jotka tulivat tällä erää. Mutta jatketaanpa tämän ensimmäisen pussin availuja vielä seuraavalla videolla. Ennen kuin siirrytään pussi numero 2. Kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään, moikka!